Ja padelkungsta Jari, terve. Siellä on taas mailoja löyty läpi, eli meillä on testissä ollut siellä Pallapin 2024 Team ja Star Mailat sekä 2025 vastaavat uudet versiot. Ja meillähän oli täällä Padelsavosta Alpo Kärkkäinen. Päivä. Tuttuun tyyli hiljainen mies. Ja sitten PP Kuopiosta Ville Veikko. Ja päivä. Noniin, Alpo kun on niin puhelias aina meillä, niin tämmönen niin yleiskysymys, nyt kun mallistoja päästä vertailemaan, niin löytyykö eroja? No löytyi eroja. Ehkä tämä uusi mallisto on niin pikkusen helponnettu. Yritetty helpottaa mailla. Komppaako toinen puoli sieltä? Kyllä. Ei hirvittävän merkittäviä eroja ei oikeastaan ollut, mutta juurikin vähän helpommaksi tehty sitä pelattavuutta niissä. Kyllä. No tiivistetään tämä asia. Siinä on Ville Veikolla nyt 24 Control Velocity Team 01 ja uudessahan nimi on sitten sillä tavalla, että se on Velocity Team. Sana Control jää pois ja numerot sieltä. Ja suurin ero näissä mailoissa oikeastaan on se, että vanhassa mallissa on keskellä pientä reikää, reunoilla iso reikää. Uudessa on isommalla alueella porattu reijät ja ne on kaikki vain isoja reikiä. Ja käsittääkseni myös rungon ilmakehää on uudessa pikkusen kavennettu, jotta se pallotuntuma ja sweet spotti olisi isompi. Koskee Control-sarjan mailla eli pyöreitä, koskee myös Power-sarjan mailla, mikä on Alpolla. Molemmissa samaa muutos tuossa reijityksessä. Eli haettu sitä sweet spotin kokoa. Oliko pyöreän mailan kohdalla niin selkeästi havaittavissa tuo sweet spotin kasvaminen? No kyllä tässä uudessa huomasi, että on vähän helpompi. Siis oli vähän tuntunut, että semi-napakka kontrollimaaliksi, ei missään nimessä vaikea mailla pelata. Ja tykkäsin niin kuin kontrollimailasta. Yleensä nämä ei hirveitä suosikkeja itselle ole, mutta tämä tuntuu oikein hyvältä semmoiseksi. Kyllä. Ja tämmöinen pieni yksityiskohta, että Pallappia, mitä kerettiin myymään 24 mallistoa meille, ne on tosi myytyjä mailoja ollut, tosi tykättyjä. Toki hintalappu 149,95 ja nyt 25 mallistossa nousee näissä Team-sarjan mailissa kympille 105,995, niin onhan siinä käsittämättömän hyvä hinta-laatusuhde. Ja tähän pieni detaili. Meillä on nyt tehtaalta sertifikaatti. Tällä mailan kyljessä löytyy balanssi, eli kontrollimailla luotaan jatkossa 25-25,5 senttiä tasapainopiste. Ja paino on 300-355 grammaa. Ja tämä mitataan ilman rannehihnaa. Ne tulee merkattuna mailan kahvoihin. Kun taas otetaan sitten täältä hyökkäävästä mailasta, eli Power-tiimistä, niin se on 25-25,5 ja sama painoharkko 350-355 grammaa. Minusta on hyvä suuntimo, että tehtaalta alkaa tulla aika tarkat nuo toleranssit molempiin suuntiin, balanssiin sekä painoon. Mittepä sanoo Alpo? Kyllä. Kyllä. Ja oliko vanha versio vaikeampi kontrollimailassa? No, en osannut oikein niin tarkasti arvioida, että olisiko ollut vaikeampi. Hyvin samankaltaisesti. Tässä kiinnitti huomiota, nyt vaan kattelin näitä, mitä mailan kyleissä on näitä lukemia, niin aika hyvin täsmäsi kyllä minun mielestä nämä lukemat täällä, että minkälainen maila sitten oikeasti oli. Joo, eli vanhassahan on Poweriksi annettu 90 ja kontrolli 100, kun uudessa molemmat Power ja Control on 95 merkattu. Ville Veikolta pientä analyysiä kerran tuosta suunnasta. Eli tarkoittaa sitä, että mailla on periaatteessa vähemmän, miten päin se menee? Enemmän voimaa tuottava, mutta pikkusen vähemmän kontrollia uudessa. Pystyn oman testin perusteella allekirjoittamaan. Kyllä. Alpo, kun siellä ottaa puheenvuoro innokkaasti, niin heitän täältä lonkalta nyt kysymyksen. Tuon sweet spotti, no se kontrollimailoissa. Nice. Niin, 1-10, 10 on niin kuin, se on super iso, 1 on se, että sitä ei levä ollenkaan. Ja molemmissa eri. No vanhassa, sinun arvio? Vanhassa 5. Uudessa? 6,5. 6,5, eli parani. No niin, ja sitten VV-arvio tämmössä. Ei, samat arvosanat. Eli 5 ja 6,5. Joo. No niin. Voi olla lyöjissäkin. Ja sitten pitää sanoa, että totta kai designihan on muuttunut tuossa uudessa, niin tämä tumma kehä,
tekee paljon arvokkaammaksi ton mailan. Se vanhassa oli tämmönen hopeinen reuna, nyt tää on tämmönen hiilikuitunen, niin ehdottomasti iso parannus. Ja tuo nimihirviö minun mielestä muuttuu selkeämmäksi. Velocity Team kertoo enemmän kuin se, että pannaan tänne pitkä rivi kaiken näköisiä nimiä, niin kukaan ei muista niitä. Mut kaiken kaikkiaan, kenelle suosittelet mailla? Kontrolli. Menee vasta alkaneelle pelaajalle, menee myös jo vähän kokeneemmalle, menee pelaajalle, joka on kontrollityypin pelaaja, mutta haluaa voimaa, erittäin vaivattomasti pystyy näistä molemmista niin saamaan kyllä vauhtia pallolla. Kyllä. Ja Albolta kysyn näistä samoista mailista, eli kontrollista, kelle ei tuota mailla? No ehkä kilpapelaajana lähtisi tuolla hirveästi huiskimaan. Ja minähän haastan siinä vasta perustelut tälle. Miksi? No ehkä jos ja kun pallon vauhti nousee, niin se sweet spotti plus sitten, että se, en tiedä, jos kovalla vauhdilla pelataan, niin sitten se tärähteli jonkun verran. Sellainen epävakaa. No niin, mutta tämähän tämä meidän videoiden idea, että haastetaan. Pannaan kontrollit pois, käydään sitten saman sarjan tuo poveri läpi. Poverissahan on sille, että aika nimellisiä ne on muutokset, eli samat hiilikuit. Tämmöinen niin yksityiskohtainen kaikista pallapin. Nämähän tulee Pakistanista tiimit ja Star-sarjan mailat. Hiilikuit tulee Italiasta, ytimet tulee Englannista, mutta kasas on Pakistanissa, jolloin se hinta saa halvemmaksi. Minun mielestä se niin on fiksua, jos kerran tuohon hintaryhmään päästään. Power-sarjan suuri ero tuohon pyöreiseen versioon on se, että tämä on pitkä kahvanen. Joo, totta kai mailan muoto on tommonen timantin muotoinen. Sändipinta on molemmissa mailoissa, niin kuin mulla on tässä tämä mikkimailakin, mutta kommentit mailasta halpo. Kumpiko oli parempi, huomasiko eron, eli reityserohan niissä on se suurin. No ehkä just siinä tuli se ero vaan siis lähinnä, että sweet spot oli isompi tässä uudemmassa. Vanhalla versiolla tuli pikkusenkin, kun osui vähän reunaan, niin heti vähän huonoja osumia. Tai tunsi kädessä, kun tärähteli ja pyörähteli mailla. Kyllä, eli voidaan sanoa, että sweet spotille näyttää peukku, että sekin on parannettu siellä. Kyllä. Onko voimantuotossa tullut jotain muutosta? Onko mitään eroa, huomasitko? En pysty sanoa siihen kyllä, että olisi ollut mitään eroa. Voimantuotossa ei mitään ongelmaa tällä mailla. Oliko siellä jotain tuomioita tuohon asiaan? Siis hyvin samankaltaiset kommentit. Todella hyvä maila oli tuohon hintaluokkaan. Just vaan kun mailan muoto muuttuu pikkusen sinänsä tulee vaikeammaksi, niin saa pikkusen vaan tarkempana just joku Smashissa, että ihan ei reunalta kyllä lähde, mutta todella helppo tuottaa pallon vauhtia. Kyllä. Ja tuossa on tietysti hiekkapaperikaarhennus. Ollaan tästä kierteentoista ennenkin puhuttu, niin lyö sillä oikealla tekniikalla eikä karhennuksella. Mitä sanoo Alpo? Juuri näin. Kyllä. Sitten me annetaan arvosanat näille Team-sarjan maille. Otatko ne vielä käteen sieltä? Mennään sille, että vanhin kontrollimailla, VV-arvosana mailalla. 1–10. Ai että, kun en ole valmistautunut yhtään tähän. Mä annan tälle 7. Kyllä, ja Alpo 6. Ja sitten sille uudelle versiolle 7,5. Eli vähän parani. Joo. 7. Näis. Ja sitten mennään Alpon kommentti ensin. Vanha Power Velocity tiimi. Arvosana 7 pokki. 7 pokki. 8. Ja sitten uudelle 8. 8,5. No, kaikki paransi. Mutta se, että hintalaatusuhteeltaan äärimmäisen hyvät mailat. Kyllä, todella. Ja sopii tosi monelle. Tuossa on sieltä aika helppo lähteä. Jopa timantin muotoiseksi maileksi, niin minä sanon, että ne on helppoja pelata. Joo, ei. Täysin samaa mieltä. Yes. Sen jälkeen napatapas sieltä seuraava sarja, eli Star-sarjan käsittelyyn. Ville Veikolla on 24 vuosimallin Control Velocity Star ja 25 vuoden Velocity Star. Taas se nimi on muuttunut. Ja Alpolla siellä 24 vuoden Power Velocity Star ja 25 vuoden Power Star. Eli sitä nimeä on muutettu. Mitä näissä mailissa on tapahtunut, niin 24-versiossa käytettiin alumiinisoitua 12K hiilikuitua, ultrakarbonia. Kun 15 vuoden malliin nyt on tullut sitten alumiinisoitu 15K hiilikuitu. Koskee kontrolliversiota, koskee power-versiota, eli molemmissa sama hiilikuitumuutos. Sekä sitten mikä tuolla tiimisarjassakin oli, eli tämä erikokoisten reikien poraamiskuvia VEX ja
yhdellä isolla reijällä vähän isommalla alueella porattuna molemmissa mailoissa, niin on haettu sitä niin kuin sweet spotin kokoa, mutta se, että nytpä tulee sitten tuomion aika. Ja Ville Veikko, vanha Control Velocity Star, kommentit. Minä tykkäsin tästä mailasta. Sinä vähän pelottelit minua tuolta alusta, että minkälainen tämä on, mutta hyvin samankaltainen on maila, millä tottunut itsekin pelaamaan, niin oli jotenkin helppo lähteä. Aika napakka on tämä pallotuntuma tässä. Ei kuitenkaan mikään kova. Minä tykkäsin oikein paljon tästä mailasta. Ja nyt kun sulla on vieressä myös se uusi versio, niin löytyykö eroja? Löytyy. Kyllä. Haluaako Alpo lähteä kommentoimaan vanhaa mailaa vai mennäänkö eroihin suoraan? Tykkäsin tuosta vanhasta. Kyllä. Ei mitään muuta. Siis hyvän tuntunen mailla oli tuo vanha versio. Meneekö kilpapelaille? Mennään. No niin, sitten erot vanhan ja uuden välillä. Ville Veikko. Hivenen pehmosempi tämä uusi verrattuna vanha. Siinä on niin kuin merkittäviä ero. Joo. Pikkusen ehkä kans helpompi, vähän pehmeämpi pallotuntu. Käyttäen hienoa termiä, käyttäjäystävällisempi. Näin voidaan sanoa. Ja Alpahan naurattaa. Mitäs tykkäätte designin muutoksista? Nyt mennään aika radikaalista. Niin tää on vähän semmonen meikäläisen vanha klassikkosuosikki värinä. Nyt mennään tuollaisen oikein metallin siniseen. Onnistuko? Kyllä tämä minun silmään toimii ainakin. Entäs Alpo? No siis tykkään molemmista. En pysty sanomaan, että kumpikaan olisi paremman näköinen. Molemmat on minusta hyvän näköisiä. Sinä olet kukkasvärejä toivonut noihin mailoihin, no niin nyt siellä on sitä kyllä, väriä. mutta toisaalta kun tuo edellinenkin oli hyvä, niin ei ihan hyvät värit. Eli upgrade on onnistunut siellä. No niin, yes. Mutta se, että pelattavuus on hyvä, kellekä tuota mailaa nyt suositella Alpo? No ehkä en ihan sieltä aloittelijana ottaisi tuota mailla käteen. On sen verran jämäkkä ja kuitenkin painopisteet siellä, että saapi olla jo vähän taustaa. No niin, eli aktiiviharraste. Aktiivikilpa. Ehkä harraste ylätaso. Joo. Jos tälle minä annan tiivistän, että kenelle siis, niin kun ne lyöntitekniikat alkaa löytyä ja ei vailla se lyönti koko ajan, niin sellainen voi valita näistä mailoista helpommin. Jos on enemmän niissä haasteita, niin menkää tuohon tiimisarjaan. Kyllä, juuri näin. Coachi komppaa. Sitten siellä olisi vieressä sitten meidän vielä Powerstarit, eli 24 Powerstari ja 25 Powerstari. Nimi on muuttunut, reitis on muuttunut, hiilikuitu on muuttunut. Löytyykö eroja Alpo? No aika lailla samat erot, mitkä edelliset, mitkä mailat käytiin läpi, eli tässä vanhassa. Molemmat on aika jämäkeitä, mutta tämä uudempi, niin huomaa, että on vähän pehmeämpi. Kyllä. Mutta ei siis hirveän isoja eroja, mutta huomaa kun pallottelee putkeen nämä mailat läpi, että tässä on vähän pehmeämpi se tuntuu. Joo, eli siinä on niin onnistuttu tuomaan sitä pelaamisen helppoutta, koska toi oli tosi suosittu tuo 2.4-versio, mutta kyllä se niin kuin useammalta pelalta tuli vähän sitä vastausta, että tiukassa tilanteessa nopeissa pallossa, niin se vetari tahtoi olla vähän potki nilkoille siellä. Nyt tässä uudessa sitä on lähdetty parantaa ja ilmeisesti siinä ollaan päästy aika hyvään suuntaan kuitenkin. No joo, kyllä. Et omassa kädessä jostain syystä tää tuntuu vaan jotenkin vähän pökkelemmältä kuin tämä, mutta se on taas ihan oma mielipide. Se on. Oliko se sulle pökkelempi tuo uusi? Oli. Eli vanha oli parempi? Johtuuko itsestäkin paremmalta? Joo, että johtuuko niinku maailman painosta vai en tiedä, onko noissa suunnilleen sama tasapainopiste vai mikä oli, mutta sama havainto oli minulla, että tuo vanha oli ketterämmän oloinen kyllä käsissä. Tää oli 26 senttiä. Tuossa vanhassa on vähän alempi painopiste muuten. Joo. Mä muistan, että tuo meidän testeri on jopa 25. Se varmaan selittää kyllä sitten tämä. Joo. Mutta tässä uudessahan nyt nämä toleranssit on tänne kylkeen, me pantiin hienosti kärkisoja eteen, niin tasapainopiste 25,5 ja 26,5. Vanhassa luki hienosti eveni. Eli kaikkia sitten siitä jonnekin päin. Ja se muistiksen samaa täällä, 25, 26 on sitten kontrolliverestä. Eli selvästi niin kuin hyökkäävyyttä rakennettu tasapainopisteen kautta. Mutta tuohon harukka ne tulee nyt sillä kuuluisella tehtaan sertifikaatilla. Mutta eikä siinä. Annetaan vielä arvosanat. No kysytään näinpä, että kenelle näitä maileja suositellaan? No sinne samaa harukka kuin tuolla. Teknisesti harjantuneet kaverit. Kyllä. Tästä ylätasoa ja siitä eteenpäin. Ja kellekä ei käy?
No aloittelijat. Aloitti, no niin. Meni kyllä oikotieteen tämä vastaus. No niin, sitten vielä kuuluisat arvosanat. Vanha Control Velocity Star. Ville Veikon arvosana. 8,5. Alp. 8,5. Aika kova arvosana. Ja 25 Velocity Star. Ville Veikko. 8,5. 8. Okei. Sitten 24 Power Star. Alp. 8,5. 8. Ja sitten 25 Power Star. Alp. 8. 8. No niin. Niin samankaltaisia. Ja nyt kun te olette tässä valmiiksi varmasti numeroissa sekaisin. Tämän saaren helmi sinun mielestä. Yksi maila valitsi. 24, 25 mailista. Minkä ottaisit? Kaksi neljä Velocity Star. Jani. Mikä on tämä mailla hinta ensin? Kysytään ensin sitä. Joo, eli siis nämä Starsaren mailat, vanha 17995, uudet 18995, maltillinen kympin nousu kuten tiimissäkin. Tai ehkä mekin tekee vaihe. Mä ottaisin ehkä tän kuitenkin. Eli albovalihteisiin. No niin. Nyt kun Onneksi se on kohta sold out, josta ei saa enää mistään. Nyt kun sai tämän hinnan tietää, niin sitten mä ottaisin tämän. Kyllä. Eli se oli koko tämän malliston paras maila. Kyllä, minun mielestä. Oman käteen joo. Ja klassisesti mehän ei jätä dumaa, mutta mitään, niin tämä malliston heikoin maila. Odotuksiin nähden, niin tämä Power-sarjan mailla. No niin, ensi Alpo. Joo. Ehkä kyllä se on pakko ehkä valita täältä tämä maila. Perusteluthan me kaivataan. Tässä oli siis se, jotenkin tuntui se sweet spotti niin pieneltä, että tuntui siltä, että maamailla se oli. No niin. Ja sitten yksi pieni negatiivinen uudesta mallista piti sanoa. Oliko se vanhassa USA rannehihna? Kaivataanko siihen montako senttiä pituutta lisää? Nyt saat puhua senteistä kerrankin. Se on kiristävä tuo rannehihna, mutta molemmat vähän tästä nyt mainittiin. Niin olisiko siinä 3 senttiä. 3 senttiä pituutta lisää? Joo, tekisi aika paljon. No niin. Tekisi tosi paljon. Tehtaalle terveisiä. 3 senttiä rannehihnan pituutta. Varmasti tulee tuotantoa aika nopeasti tämä muutos, kun meikäläinen pistää palauttaa. Hei, kiitoksia teille tästä arvostelusta. Me kiitämme taas tätä perinteistä hallia, missä ollaan. Ville Veikkoa kiitetään, Alpoa kiitetään. Ja katsellaan, mitä seuraavaksi keksitään. Eikö näin? Kyllä. Kiitoksia vaan. Yes, moro.